Radio Cityn haastattelussa Jypin valmennuksesta Ari-Pekka Siekkinen. Kenkä eurokausi on nyt käynnistetty sitten viikonloppuna. Jyppi pelasi 2 ottelua, niin mietteet kamppailuista. No joo, siihen mihin vuoden aikaa pelataan, niin kyllähän tässä täytyy tyytyväinen tietenkin olla 2 voittoa. Ja pelihän ei vielä ole valmista, eikä sen tarvitse ollakaan. Kaikilla tässä on samat elkeet vielä tässä vaiheessa, mutta edelleen pelataan versus vastustajan tätä peliä ja niitä pelejä, kun tässä voitetaan, niin se tässä on kaikista tärkeintä, että tässä CHL:ssä voitat pelejä. Ja kyllä me niin kuin tyytyväisiä ollaan siihen meidän pelaamiseen kaikin puolin. Miten se oman pelin kehittäminen onnistuu tavallaan ajatellen sitä, että liigassa kuitenkin tulee sitten jälleen niitä erilaisia vastustajia vastaan kuin mitä nämä Euroopan joukkueet ovat? No, meillä on hyvä malli viime vuodesta, että minkälaisia erilaisia joukkueita tulee, se joku muuntautuu niihin. Ja joka tapauksessa kuitenkin se tuntuu, että se meidän yppimäinen peli on se aktiivinen ja raikas ja uhrautuva peli, niin se kyllä käy ympäri maailmaa. Ja sitä kun me pystytään koko ajan pitämään yllä, niin se näköjään puree sitten vähän muihinkin joukkueisiin kuin liigajoukkueisiin. Ja niitä kun me pystytään edelleen pitämään kiinni ja olla valveilla joka pelissä, niin se varmaan tuo niitä voittoja sitten, jos on tuodakseen. Päävalmentaja Marko Virtanen totesi ennen viikonlopun pelejä, että ylivoimaa ei paljon ole ehditty harjoitella, mutta hyvinhän se toimi kuitenkin viikonloppuna tuo ylivoima siitä huolimatta, että sitä ei ole harjoiteltu. No joo, niinhän se tuppaa melkein aina menemään, että mitä vähemmän harjoittelet, niin ylivoima toimii. Sinne laitetaan useastikin ne sopivimmat pelaajat siihen ylivoimaan ja sehän on ihan oivaltavuus peli, eli sun pitää pystyä lukemaan siellä keskeisen ylivoima, että mistä niitä aukkoja löytyy ja mistä löytyy se tila, ja silloin nämä oivaltavat pelaajat on parhaimmillaan, kun ne pystyy katsoa, että missä se tila löytyy ja saavat niillä omilla huippuominaisuuksillaan sitten pelata. Ja mun mielestä me loistavaa ylivoimaa pelattiin, niillä ratkottiin nämä pelit, eli erikoistilanne pelaaminen oli meillä vahvaa kyllä viikonloppuaikana. Ja erikoistilanne pelaamisen lisäksi maalivahtipeli oli mitä loistavinta, eli Tuomas Tarkki sai kauteen hyvän lähdön. No joo, Taake on jatkanut siitä, mitä taas viime syksynä hän oli, että ollut kyllä loistava. Se on se meidän iso selkäranka, niin kuin joka joukkueessa on maalivahtipeli, pitää olla kunnossa, jos se meinaat menestyä. Ja Taake on ammattimies ja ottaa kiekkoja kiinni silloin, kun niitä tulee, ja näin se pitää mennä. Radio City Jyväskylän Hurrikaani Hoki selostaa suorana tältä taajuudelta sitten torstaina Jypin seuraavan ottelun, joka ei ole CHL, vaan se on ihan harjoituspeli Kalpaa vastaan. Mitäs tuosta pelistä on odotettavissa? No joo, kyllä. Se kuuluu sitten näihin meidän suoraan sanottuna harjoituspeleihin, eli kyllä me siellä taas niin kuin harjoitellaan omia asioita taas tulevaisuutta varten, eli täytyy ehdottomasti myös ajaa niitä nuoria sisään, ketkä on vähän vähemmällä peliajalla, koska kyllä CHL valitettavasti on vaan niin, että siellä pelataan voitosta ja siellä tehdään kaikkemme, että voitetaan. Siellä ei välttämättä ne nuoremmat ja eteenpäin pyrkivimmät nuoret pelaajat pääse pelaamaan. Niin nyt on niiden paikka sitten torstaina vähän tulla kehiin ja näyttää omaa osaamista organisaatiolle ja valmennukselle, että millä tasolla he kulkevat. Ja nämä on niitä tärkeitä peliä sitten taas organisaatiolle, että missä nämä nuoret pojat menee. Ja totta kai nuorille pojille, että pääsee Kalpatasosta joukkuetta vastaan pelaamaan, niin ihan hyvä asia. Yksi sellainen yllättävä nimi, joka nousi todella positiivisesti esiin tuossa viikonlopun europeleissä, oli Valtteri Kemiläinen, joka nyt sitten pääsi liigamiehistön mukana koittamaan. Mitenkäs uskot, löytyykö hänelle pelipaikkaa sitten jatkossakin ykkösmiehistöstä ja miten hänet näet pelaajana? No, Valtterihan on tämmöinen loistava pelisilmä avaava pelaaja. Hän kun lyö kentällä, niin hän osaa heti sitä peliä pelata. Että se, miksi Valtteri on ollut Mestiksessä ja sieltä pikkuhiljaa noussut ylöspäin, on ehkä hänen liike semmoinen, että sitä pitää parantaa. Ja nyt Valtteri on kyllä kovasti tehnyt töitä ja motivoitunut se eteen, että tekee töitä, saanut hyvän kimmokkeen siitä, että nähnyt valoa, että pystyy liigassa pelaamaan. Ja nyt vaan sitä fysiikkaa täytyy saada siihen kuntoon, että se pelkkä pelisilmä ei tietenkään pärjää, tai sille ei pelkästään pärjää, että se fysiikka täytyy olla kohdallaan. Ja kyllä tämä on näyttänyt niitä edesottamuksia, että pystyy pelaamaan liigassa hyvin. Ja kyllä mä uskon, että Valterilla tulee olemaan
hyvät saumat tuohon, että täytyy vaan jaksaa. On myös henkisesti erittäin raskasta, että jos oot niin 6-7 pakin joukossa liigajoukkueessa, niin kyllä siinä täytyy olla hyvä pelaaja. Eli silloin täytyy myös henkisesti jaksaa päivästä toiseen, että se ei ole pelkästään sitä, että jaksaa lauantaina aina pelata, kun sunnuntaina on karkkipäivä, vaan täytyy sitten pystyä pelata tiistaina ja torstaina. Eli se on myös henkisesti erittäin kovaa tekemistä. Ari-Pekka Siekkinen, palataan vielä muutamalla sanalla pelillisiin asioihin. Tuossa käytiin jo läpi se, että maalivahtipeli, ylivoima olivat hyviä noissa viikonlopun otteluissa. Mitä noin tasakentällisin pelaamisesta sanot? Totta kai tietysti ollaan vasta jälleen kauden alkuvaiheessa, mutta noin kokonaisuutena. Mun mielestä oikealla tiellä siihen, mistä me viime vuonna jäätiin. Eli me halutaan vähän niin kuin on puhunut, olla aktiivinen ja myös kiekon kanssa. Se ei ole sitä, että me kiekkoon pidetään koko ajan, sen kanssa täytyy olla järkevä koko ajan, mutta ollaan sillä oikealla tiellä. Ja kyllähän se kertoo siitä, että eilenkin Klootteni sai kolme maalintekopaikkaa 5-5 pelillä. Että kyllä meillä niin semmoinen 5-5 peli on niin kuin kohdallaan, että sitten meidän täytyy vaan sitä omaa hyökkäyspeliä vielä terästyttää, mutta siinä on aina taas se, palataan siihen vastustajaan, että myös vastustaja haluaa puolustaa hyvin ja pelata tiiviisti, eli se ei ole helppoa se pelaaminen, että kuvitellaan, että kiekkoa läpytellään ja sitten pistetään kiekkoa vastustajan maaliin, vaan kyllä se vaatii aina paljon ja se vaatii myös jonkun oivaltamisen jossain vaiheessa, että joku pystyy oivaltamaan, että se paikka on tossa tai voittaa se 1-1 tilanteen, mutta ihan tyytyväisiä tässä vaiheessa ollaan kyllä omaan pelaamaan. Vielä lopuksi sitten katsaus tulevaan. CHL jatkuu Jypin osalta ensi viikolla. Perjantaina 5. päivä ja sunnuntaina 7. päivä 9. sitten seuraavat kamppailut. Ja vastassa on silloin viikonloppuna Jyväskylässä vierailleet joukkueet heidän kotikentillään. Niin minkälainen reissu on oikein luvassa silloin? No me lähdetään 4. päivä torstaina puolen päivän aikoihin Jyväskylästä tai Tikkakoskelta retkelle ja niin kuin sanoit, 5. päivä perjantaina pelataan sitten Salzburgissa. Ja sitten meillä on lauantai ihan reipas matkustuspäivä. 600 kilometriä on tuo matkaväli ja sitä kautta se lauantai menee matkustamiseen ja sunnuntaina sitten Klootteni tuolla Zürichin kupeessa ja semmoinen se retki on ja maanantaina tullaan sitten illansuussa pois Jyväskylään taas sitten. Kyllä siinä niin kuin ihan reipas retki on kyllä edessä. Mitenkä noin joukkueen yhtenäisyyden kannalta, niin varmaan kuitenkin ihan hyviä juttuja on tällaiset reissut, vaikka ne rankkoja ovatkin? No on niitä tärkeimpiä reissuja, mitä aina joukkue tekee. Joukkue pääsee yhtenäistyä ja niistä tulee ne hyvät ja hauskat tarinat, mitä joukkue koko kauden aina kulettaa mukana. Ja on niitä voimaa antavia välillä, tulee niitä vaikeita jaksoja, niin silloin näistä reissuista aina otetaan ne parhaat naurut, mitä siellä on naurettu ja jonkun kommellukset ja niin poispäin. Niin erittäin tärkeää sen joukkueen yhtenäistymisen kannalta on tämmöiset vähän pitemmät reissut.